Mitä? Ei kun välillä kun tulee tallennan noita pidejä, mutta kyllä mä revuuttasin ton laitton niin jos vetää akun irti, se ei välttämättä tallenna pidejä. Joo. Mä yötän sen pari kertaa. Noniin. 3 taitaa olla ennen. Oli vielä ikinä loppuun. Se ääni muuttui siistimmäksi tossa kun kuolit niitä. Joo. Ja se väliin vähän tekee jotain samaa vielä. Tekee, mutta on se vähemmän. Pitää osat tilasta ja rakentaa pari sellaista, jos aina taikea. Se pyöri kauan. Se näytti ihan siltä, että siitä ei enää mitään hajua, että miten päin sä oisit siinä, jos Niin. Voi helvetti, mä lähden nyt ennen kuin täällä on kohta liikaa. No niin. Katsotaan. Nähdään.